Huomenta vaan kaikille. Kello on nyt jotain vartti yli 7 aamulla ja on tiistai ja mun pitäisi kohta lähteä valmistautumaan. Tai no kohta ja kohta, mutta valmistautua töihin. Ja mä ajattelin sitä ennen tehdä videon mun kirpputorilöydöstäni. Nää ei ole mitään kovin uusia. Mä ostin nää, olikohan se nyt pari viikkoa sitten. Kuitenkin silloin kun mulla ei ollut tota tietokonetta vähän aikaan. Ja mä en oo näistä vielä videoa tehnyt, eli mä teen nyt. Mä ostin tämmösen hevosen. Ja tää on toi noin, tää on Grand Champion hevonen. Ja kuten näkyy, niin tässä on vähän kellastumaa joissain kohtia. Mutta oli sen verran halpa. Ja kun mä näitä, en mä aktiivisesti kerä, mutta niinku silloin tällöin ostelen. En oo ostanut nyt pitkään, vaan mä otsin nyt sitten tämän. Niin tota, mä nyt sitten päätin ostaa. Täällä tuli nämä varusteet mukana. Tai siis tämmöset. Mut ei mitään harjoja teemässä. Mut tosiaan niin tämmönen. Ja sitten vähän My Little Pony juttuja. Eli tämmösen ostin. Ja tää on tota kakkossukupolven poni. Nimen pehmo. Tää on ihan siistissä kunnossa ja tää makso, oliko se nyt 50 senttiä, eli oli tosi halpa. Se lähti mun mukaan. Ja sitten poneella jatketaan, eli sitten tuli tämmönen löydetty. Ja tää on G3 poni, eli kolmas sukupolven poni. Mutta tosiaan niin, tämmöset on nyt sit mun kirppislöydät, mistä mä en oo tehnyt video, mutta oon ostanut jo jonkin aikaa.